G-Rex, G-Rex. Jos tullaan spinnaan, tullaan paikalla pelkää fast cars. Fast money holle tuntuu siltä, etten ees work hard. Inshara mun safety, jokainen websi on paid off. Ja crew halus mokotaan, haasteen vastaus on game on. Mikä se ikä on, mikä sen koko on? Osaaks se bifato, kestääks se loteito? Vedätte holleit, jos te meitä etit. Nykyään mie mukana stainless, never ever lacking. Youngest in Charles on mä 14 kun aloitin trap. En oo eikä harrastanut rap cap. Joulu tuli aikaisin, plugi toi big bag. Fiktaa shottaa sit uudelleen. Sello ja blokki vaan kuumenee. Mikä mani junnust asti sen takia jengi mulle tunteille. Piipaa, aika pelaa piilosta taas. Fresh on back to work, mulla on kaikki tamaa. Jos puhutaan cash, on lähtetty bankkiin. Ei pelätä chefeitä getti. Tää on message from PT, en sano muuta kalaus. Jos tullaan spinnaan, tullaan paikalla pelkää fast cars. Fast money holle tuntuu siltä, etten ees work hard. Inshara mun safety, jokainen websi on paid off. Ja crew halus mokotaan, haasteen vastaus on game on. Mikä sen ikä on, mikä sen koko on? Osaaks se bifato, kestääks se loteito? Vedätte holleit, jos te meitä etit. Nykyään mie mukana stainless, never ever lacking. Jos puheaihe ei oo rahast, niin mä vaihaan se äkki. Jos haluut puheaikaa mun lainis, paras aloittaa baris bagis. Meniks sul tunteisiin, kun se vee mua kylläsi? Mut jos ollaan tosis mulle ei oo ops, no nimmari pyytäjii. Nykyään monikin esittää big man. Ja pari big man on nykyään bitches. On kadulla ei pesi, jos joku haluu feidellä, jakelee ilmaiseksi stitches. Enkä haluu linkaa Bezosiin. Mun broidilla väli messis machine. En tuu biffaa näit vitumis keys. Päiviä servannut fiends. Jos tullaan spinnaan, tullaan paikalla pelkää fast cars. Fast money holle tuntuu siltä, etten ees work hard. Inshara mun safety, jokainen websi on paid off. Ja crew halus mokotaan, haasteen vastaus on game on. Mikä sen ikä on, mikä sen koko on? Osaaks se bifato, kestääks se loteito? Vedätte holleit, jos te meitä etit. Nykyään mie mukana stainless, never ever lacking. Yo, Benos, oliko siinä? Joo, se oli siinä, bro. Mixtape out soon, PT season.